Sinisiä valoja näkyy, kuule heitteli tuolla kuuluu ja sieltä yhtäkkiä se hänen etteensä laskeutui semmonen UFO. Ja sieltä astui semmonen pieni ukkeli ulos. Se tietysti kuorma-autokuski ajatteli, että tämä nyt ihan normaali on. Että hän pysähtyi siihen UFO eteen ja se tuli se ukkeli siihen ja koputti ikkunaan ja tämä tietysti fiksuna miehenä avasi ikkunan ja kysyi, että meet tätä mitäkään. Ja tämä sanoo, että Terve, minä olen homonatsi sikapoika. Saisinko voileipää? No, tämä tuumi tietysti, että no kyllähän minulla tässä näitä voileippiä tietysti on, että voisin minä hänelle antaa yhden ja antaa hänelle ja sitten se lähti pois siitä, astui ufoonsa ja lähti pois. No, kuorma-autoajaja lähti sitten eteenpäin, jatkoi. Yhtäkkiä sieltä alkoi valoja näkyy, sinisiä valoja, jotka välkkyy ja sitten siihen eteen tuli sitten jälleen kerran, niin sitten joku laskeutui siihen, tuli siihen vierelle ja sitten koputti siihen ikkunaan ja sanoi, että niin. Tää tietysti aukaisi se ikkuna ja sanoi, että kuinka se mitenkä? No tää oli, että Terve, minä olen homopoika natsisika. Saisinko sinulta kahvia? No, tästä kyllä minä on tätä kahviakin, että voisinhan minä sitäkin antaa kyllä, että antoi hänelle kahvia ja lähti sitten pois. No, kuorma-autoajaja lähti jatkoi sitten matkaansa ja ajeli sillä sitten kuorma-autollansa ja yhtäkkiä näkyi sinistä valoa ja kuului vum. Ja sitten sieltä joku koputti ikkunaan sitten, tietysti kuorma-auto oli pysähtynyt ja sanoi, että kuorma-autokuski veiväsi ikkunan alas, että mitä sä haluat homonatsi-sika oikein multa? Saisinko nähdä ajokorttini? Kiitos. Ai rekisteri.